Niin, hyvää huomenta. Ovatko kaikki valmiina? Meillä vielä Valmiina. oppilaita tulee, mutta muuten kaikki kunnossa. Täällä ollaan valmiina. Selvä. Jos me tässä, täytyy laittaa lasitila tähän Voit päin, hyvä. aloittaa kuitenkin. Selvä. Me tässä voidaan esitellä itsemme. Minä olen Kati Lassila-Perini. Täältä olen fysiikan tutkimuslaitoksella töissä. Mun asemapaikkani on täällä CERN. Ja huolehdin niin kuin työni puolesta tämän CMS-koeaseman, missä me nyt ollaan, niin noiden tietoaineistojen pitkäaikaissäilytyksestä ja niiden avaamista avoimeen käyttöön. Ja tässä mun vieressä on Panja. Joo, moikka. Eli mä oon tosiaan fysiikan professori tuolla Lappeenrannan Lahden teknillisessä yliopistossa. Olin aikaisemmin itse asiassa kanssa töissä tuolla fysiikan tutkimuslaitoksella, mutta nykyään professorina Lappeenrannassa. Ja tosiaan täällä CERNissä niin pääasiassa työskentelen tuon CMS-trackerin kanssa, erityisesti tuon sisimmän kerroksen pikselidetektorien kanssa. Hei, eli me ollaan täällä nyt CMS-koeaseman kontrollihuoneessa ja sen takia meillä on nämä maskit naamalla, että meillä pysyy täällä, tehdään siis kontrollihuoneessa, vaikka tällä hetkellä meillä ei ole fysiikan ajat käynnissä, täällä on huoltotauko, mutta täällä on kuitenkin, pidetään tarkkaa huolta siitä, että ne ihmiset, jotka täällä kontrollihuoneessa on, etteivät he sairastu, koska he kuitenkin tärkeitä tämän laitteen ylläpitämiseen, ja täällä ei sen kummempi pandemiatilanne loppuun tuolla Suomessa. Ja tämän vierailun tarkoituksena nyt tosiaan on se, että me näytetään täällä vähän paikkoja. Me ollaan kaksin tässä Panjan kanssa täällä yläkerrassa, ja sitten meidän kollega Noemi lähtee tuolta kameran kanssa tuonne alakertaan kiertämään, eli näyttää ihan sitä, mitä tuolla itse koeasemalla tapahtuu. Ja me sitten kommentoidaan. Noemi kertoo siellä sitten englanniksi, mitä siellä on. Ja Noomi on tuossa nyt matkalla. Tässä näkyy vähän meidän tätä kontrollihuonetta. Hän on nyt vielä siis tässä samassa huoneessa. Ja varmaankin kohta tuossa lähdössä tuonne hissille, jolla mennään sitten sinne alakertaan. Voidaan seurata hänen matkaansa. Se, mitä tässä näkyy, on tämmöisiä erilaisia ruutuja. Panja voi varmaan kertoa näistä tietokoneruuduista, mitä näillä tehdään täällä. No tässä on tavallaan tämä puoli just, mihin tämä kamera nyt kohdistuu, niin tässä istuu esimerkiksi tämä vuoropäällikkö, joka on fyysikko, joka yleensä valvoo kaikkia, mitä täällä tapahtuu, ja myös niin kuin tavallaan pitää huolta siitä, että se fysiikkaohjelma, jos on esimerkiksi on ajo päällä, niin tulee suoritetuksi, mitä pitää tehdä. Mutta nyt kun on huoltotauko, niin tämä vuoropäällikkö on vastuussa esimerkiksi turvallisuudesta ja siitä, että kaikki tietää esimerkiksi, jos mennään tuonne alakertaan, mitä toiset tekee, jotta kukaan ei tee jotain sellaista, mikä vaikuttaisi toisten tekemisiin niin kuin negatiivisesti. Eli tavallaan sellainen yleiskatsaus siitä, että mitä tällä hetkellä tapahtuu, ja jos vaikka tulisi joku hälytys syystä tai toisesta, niin sitten tämä vuoropäällikkö pitää huolta siitä, että kaikki pääsee turvaan täältä. Ja sitten, okei, tässä ei näy sitä, mutta et sitten tuossa niin kuin toisella puolella tätä samaa huonetta, niin on toi kaikki tällaiset kontrollit, joilla niin kuin esimerkiksi ohjataan sitä, että onko detektori päällä tai pois päältä, minkälaiset jännitteet siellä on, ja valvotaan sitä, että missä tilassa se meidän detektori on. Ja tuossa ihan tuossa oikeassa kulmassa itse asiassa näkyy tällainen kontrollipaneeli, ja tässä on kaikki tiedot meidän magneetista ja kaikista turvallisuusjutuista siihen liittyen, eli onko esimerkiksi meidän magneetti päällä ja missä tilassa se tällä hetkellä on. Ja tässä tosiaan näkyy nämä screenit, joissa sitten valvotaan tätä itse detektoria. Voidaan vähän näyttää tästä ruudulta, että missä me oikein ollaan kartalla. Tuotan laittaa meille. Tuossa näkyy, tässä on Geneven järvi, tuolla on Mont Blanc, jos toi mun kursori näkyy tuolla pienellä, se on tuo korkein vuori tuolla. Ja tässä on tosiaan tämä LHC-kiihdytin. CERN on täällä, lentokenttä on tuossa. Siinä Geneven järven päässä on Geneve, CERNin alue on täällä. Ja me ollaan täällä ringin toisessa päässä, täällä CMS-koeasemalla. Eli tämä on se paikka, missä me tällä hetkellä ollaan. Ja tosiaan täällä ne tavallaan meidän koeaseman törmäykset tapahtuu täällä, ja sieltä sitten data toimitetaan tuonne CERN.
ja tämä on siis tosiaan Ranskan puolella, kuten tuosta kartastakin näkyy. Joo, tuossa menee raja, tuossa se menee tuosta Sermihalu-alueen halki se päätän, että tällä puolella on Ranskaa. Itse asiassa tuolla toisella puolella on myös Ranskaa, ja tämä on Sveitsi on tässä välissä. Okei, okay. Is Noemi going? Yes, she is in front of the... Okay, that's now Noemi, she's going down. Suomeen varmaan. Pani varmaan, kun olet tuolla käynyt, niin voit kertoa taas tästä. No joo, eli nyt itse asiassa toi Noemi menee just sisään tuonne tällaisen iiriskannerin läpi. Eli täällä on aika tiukka turvallisuus, eli tuonne ei pääse kuin sellaiset henkilöt, joilla on lupa mennä sinne. Ja ne tunnistetaan tällaisella iiriskannerilla. Tämä, just tämä laite tässä on se iiriskanneri. Eli vähän niin kuin skifiromaan tai tällaisessa kirjallisuudessa, niin tosiaan me mennään tänne sisään niin kuin käyttäen iiriskanneria, jotta tiedetään varmasti, että se on oikea henkilö, joka pääsee tuonne sisälle. Nyt Noemi on menossa hissiin. Ja tosiaan tämä koeasema sijaitsee noin 100 metriä maan alla. Ja se kestää jonkin aikaa päästä sillä hissillä sinne niin kuin maan alle. Tässä itse asiassa näkyy nämä metrit nyt tässä näytössä, eli millä korkeudella se hissi tällä hetkellä on. Ja tosiaan tämä on yksi tällainen, no tavallaan siinä mielessä hauska turvallisuusseikka CMS:llä, että jos tuonne maan alle menee, niin sieltä ei saa ikinä lähteä portaita pitkin, paitsi jos... palomiehet on antanut erityisesti luvan siihen, että pitää poistaa portaat pitkin, että hissit on rikki tai jotain. Mutta se on aina turvallisempaa tulla sieltä ylös hissillä näiden palokausujen ja muiden takia, koska ne nousee ylöspäin. Niin jos sattuisi olla portaikossa silloin, niin se on aika huono tilanne. Joten itse asiassa on paineistettu hissi on paljon turvallisempi silloin, jos tuolta alhaalta pitää päästä jostain syystä nopeasti pois. Tosiaan nyt Noemi meni tuonne hissiin, eli tämä on tällainen iso tavarahissi, koska tätä käytetään ihmisten lisäksi myös niin kuin isojen laitteiden ja tavaroiden kuljettamiseen. Toki sitten, jos ne on todella isoja, niin sitten ne lasketaan nosturilla tuolta niin kuin meidän hallista. Milosta? No, tässä niin kuin hississä usein tapahtuu, niin tuo meidän mobiiliyhteys meni poikki, mutta me saadaan varmaan sitten takaisin, kun pääsee sinne alakertaan. Niin tosiaan se kestää sen aikaa, että mennään sinne. Minne syvyyksiin. Nähän kaikki koeasemat ei ole samalla syvyydellä. Se johtuu siitä, että täällä HC-rinki on tuossa niin kuin rakennettu maata, mahdollisimman paljon maata myöten, mutta kun täällä päin nämä juravuoret alkaa jo kohoamaan, niin se on semmoisen 3 asteen kulmassa, eli ei ole ihan vaakatasossa tuonne viettää tuonne Genevijärkeen kohti, että nämä muut koeasemat ei ole ihan niin syvällä. Maan alla kuitenkin koko laite. No niin, päästiin takaisin. Nyt päästiin alakertaan. Se kertoo, oliko Panni? No, mä voin kertoa vähän lisää, että nyt tästä mennään just ovesta tällaiseen niin kuin välikköön, joka tuossa itse asiassa näkyy. Mä sanoin, että laitteita voidaan laskea niin kuin alas, niin tänne tulee 2 tällaista niin kuin huilua tuolta ylhäältä. Tämä on se pienempi, ja sitten tuolla on vielä isompi, jolla pystyy laskemaan tavaraa suoraan tuonne koehalliin. Eli tästä näkyy nyt 100 metriä ylöspäin, eli tuossa näkyy toi, ei hirveän hyvin tietysti kamerasta tämä etäisyys, mutta tosiaan täällä on niin kuin maanpinnalle asti. Eli tässä on itse asiassa meidän varaportaikko, että jos nyt päästään, olisi tarvetta esimerkiksi lähteä kiipeämään tuonne ylös, niin sinne voi periaatteessa mennä portata pitkin, mutta kuten sanoin, niin se ei ole turvallista, että niitä saa käyttää ainoastaan silloin, kun ei ole mikään tilanne päällä tuolla koeasemalla. Tästä sitten ollaan menossa tällaiseen niin kutsuttuun, se sanotaan englanniksi service cavern, mutta mitähän sen suomeksi sitten olisi tällainen, niin kuin, jos tässä on kuitenkin tässä luolassa on kaikki tällaiset elektroniikat, tähän tulee esimerkiksi, niin kuin, täältä lähtee jännitteet noille detektoreille ja sitten tänne tulee signaalit noista detektoreista, eli tämä on tavallaan se, mistä niin kuin kaikki data tulee ja lähtee niin kuin siltä niin kuin elektroniikkatasolta. Sitten on vielä tietysti tietokonefarmit, jotka käsittelee sitä dataa sen jälkeen, kun se on tullut tänne. Mutta tässä näkyy, että täällä on hirveän määrä kaapaleita, ja noiden kaikkien toinen pää on se tuolla itse hallissa, jossa se koeasema sijaitsee ja kiinni siellä niin kuin CMS-detektorissa. Eli täällä on optista kuitua, täällä on ihan niin kuin kuparikaapelia, riippuen siitä, että mihin sitä käytetään, mutta
kaikki tällaiset niin kuin kiinnostavat signaalit liikkuu optisia kaapeleita pitkin, koska se on tietysti tulee paljon nopeammin ja häiriöttömämmin. Tämä on tosiaan niin kuin tämä, lähinnä tämä meidän laitteen aivot on tässä, että hän tulee, tässä tehdään niin kuin tärkeitä päätöksiä siitä, että mitä dataa otetaan talteen ja mitä ei. Ja tämän, tässä on se, on sen takia siinä hyvin lähellä, koska nämä täytyy, ne päätökset täytyy tehdä varsin nopeasti. Ja tämä on tärkeää, että hän pääsee käsiksi myös silloin, kun meillä on ajo päällä. Eli tähän luollaan pystyy silloinkin tulemaan, vaikka tuolla on noin hiukkassuihkut päällä. Koska joskus saattaa tarvita, että tulee esimerkiksi laittamaan, jos joku on tippunut pois päältä tai joku ongelma jossain signaalissa tai muussa, niin sitten tänne pääsee katsomaan, että mikä on vialla. Ja ei tarvitse välttämättä pysäyttää koko koetta kuitenkin samanaikaisesti. Eli sen takia tämä niin toinen pää on just tällaisessa luolassa, jossa on sitten pitkä tai tällainen paksu lyijyseinä välissä sinne koehalliin, jotta sinne päästään on päällä. Nyt tässä Naomi on menossa tänne itse koeluolaan. Tässä on vielä toinen iriskanneri, jotta tänne pääsee, koska tuolla on aika kovat säteilytasot, vaikka meillä ei ole ajo päällä, koska ne materiaalit aktivoituu. Niistä samoista hiukkaista, mitä me halutaan mitata, niin ne materiaalit myös aktivoituu. Ja sen takia että esimerkiksi ihmisille, jotka menee tonne, niin täytyy olla niin kutsuttu dosimetri, jotta sitä säteilytasoa mitataan, mitä ne saa tuolla luolassa käydessään. Tässä tosiaan näkyy se, että täällä turvallisuus otetaan vakavasti, että tuonne ei mene sellaisia ihmisiä, joiden ei kuulu mennä sinne. The fire brigade is there only for inspection, exercise and not. We don't have any alarms running. Eli tuossa tosiaan näkyy, kun tuolla on palomiehet käymässä itse tällä hetkellä tuolla alhaalla, mutta ne tekee vaan tällaisia turvallisuustsekkauksia, että kaikki on ok. Ja tässä nyt tosiaan yes, tsekkaa esimerkiksi noi jauhesammuttimet, että toimiiko ne niin kuin pitää ja mitkä on niiden päivämäärät. Eli tämä on ihan tällainen normaali vuotuinen tsekkaus, että kaikki on kunnossa. Senillähän on oma palokunta ja sen takia tämä on aika erikoinen työskentelyympäristö ja siinä pitää olla erityisiä taitoja, että pystyy että tietää paikat ja tuntee paikat. Että en tiedä, paljon palomiehen seurissa on aika paljon. Mä en itse asiassa muista. Jossain vaiheessa meillä oli itse asiassa jopa 10 suomalaista palomiestä samanaikaisesti CERNissä. Nyt taitaa olla 2 Jees. Tai 3 jotain tätä luokkaa. Eli vähän vähemmän nyt tällä erää, mutta jossain vaiheessa se oli todella iso määrä suomalaisia. Nyt päästään itse koehalliin. Täältä onkin oikein hyvä näkymä tällä kertaa sen takia, että meillä on tosiaan huoltotauko ja tämä meidän laite on avoinna. Eli tältä kohtaa, mitä tässä nyt näkee, niin tuossa on tuommoinen putki sisällä, se on se hiukkas kiihdyttimen tyhjöputki, jossa hiukkaset kulkee. Silloin kun nämä laitteet avataan, niin sitä ei suinkaan sitä tyhjöputkia avata, vaan tässä meillä tuossa oikealla puolella näkyy tuommoinen nenä, niin se on vedetty erikseen tuossa sisäosista ja nyt pääsee niin kuin tuonne sisäosiin käsiksi tekemään kaikkea huoltoa ja vaihtaa tarpeellisia osia. Tässä että piuhaa nyt näkyy, että tästä kyllä tulee, että kun tämä laite on tämmöinen niin kuin megaluokan kamera, niin jokaisesta pikselistä pitää tulla tuota oma piuhansa, niin se todellakin tulee. Tässä olisiko paneella tästä? No siis, tämä on noin, mitä hän sanoi, sen 160 miljoonaa megapikselin kamera suurin piirtein. Että me ollaan itse asiassa tuossa tehty jo yksi tällainen update, jossa lisättiin sitä kanavien määriä erityisesti siellä kaikkein sisimmässä kerroksessa, joka on se kaikkein tarkin detektori, eli nimenomaan pikselidetektori, joka muistuttaa aika pitkälti tällaista kameraa, niin kuin aika, kun kännykkäkamera, se on vain hirveän paljon nopeampi kuin normaali kännykkäkamera, joka ottaa kuvia 24 kertaa sekunnissa, ja me se otetaan vähän useammin. Tässä mitä näkyy, niin tuossa punaisten osien sisällä on tuommoinen renkula, se on meidän magneetti, joka on hyvin olennainen, se on superjohtava magneetti, tuommoinen putkilo, ja se on varsin mittava laite, se on sellainen, että sen koko rajoitti lähinnä se, että minkälaisia kappaleita Euroopan teillä voidaan, teillä tai Euroopassa yleensä voidaan kuljettaa maitse tai vesitse. Se rakennettiin tuolla Genovassa ja tuotiin tänne ensin laivalla, jokilaivalla ja sitten autokuljetuksella. Ja sen
koko määriytyy siitä, että kuinka lähellä oli Bellegardin kylän kaksi taloa toisistaan. Että se määrä sen, mikä on suuri mahdollinen tuon laitteen, vai mikä sen halkasia nyt onkaan, meidän magneettihalkasia on. Vähän nyt kyllä oikeasti muista, joo, kuinka paljon, mutta siis niin kuin, se on, säde on suurin piirtein 4 metriä. Tämä on niin kuin suuruusluokka, mutta varsin iso kappale. Eli siinä näkyy vähän, tuolla ei taida oikein olla ihmisiä nyt tuossa skaalana, mutta tuossa on noin portaat, että siinä näkyy portaat ja sinne niin mahdolliset kerrokset, joissa ei taida olla sitä tohjaa, että tuossa on nämä on niin kuin varsin suuria laitteita. Tässä näkyy tuo ulkoisin osa, joka se riippuu vähän, että missä kohdassa laitetta nämä aktiiviset elementit on. Et silloin kun ollaan tuolla sisäosissa, jotka tuossa on tavallaan niin kuin vedetty pois, niin silloin ne on sellaisia hyvin niin kuin tiheitä ja tarkkoja elementtejä, kun taas täällä ulkopuolella punaisten osien välissä, niin siinä on pakko laittaa niin kuin isompia laitteita, joissa ei ole niin suuri tarkkuus, koska muuten sitä määrää, miten aktiivisten laitteiden määrää tulisi vain valtava määrä, koska se on se kuitenkin sitä pinta-alasta kiinni, mitä katetaan. Toisaalta ei siellä tarvitakaan niin paljon tarkkuutta, koska nämä sisimmän detektorit, ne on tosiaan nämä piilmasimet, jotka on pikseli- ja strip-ilmaisen, eli nauhailmaisin, ja ne on ne kaikkein tarkimmat, ja niillä on niin tärkeintä saada se kaikkein tarkin kuva. Ja näiden ulkopuolella on sitten kalorimetrit, jotka itse asiassa aika pitkälti pysäyttää suurin piirtein kaiken muun paitsi myonit tuolta. Eli nuo uloimmat kammiot on suprajohtavan solenoinnin ulkopuolella, niin itse asiassa ne ei oikeastaan mittaa juuri muuta kuin myoneita. Eli sen takia niitä ei tarvitse olla niin tarkkoja. Ja toisaalta siitähän tämä CMS-nimi tulee, eli kun se on se compact myon solenoid, niin miksi me mainitaan tässä nimessä on tämä myonit, niin me käytetään myonia itse asiassa tällaisen liipasujärjestelmän liipasemiseen. Eli ainoastaan silloin, kun tuolla uloimmilla kammiolla näkyy tuo myoni, me itse asiassa tallennetaan se data. Eli tämä on osittain, koska meillä tulee niin hirveä määrä dataa koko ajan tuolta kokeesta, niin me yritetään tallentaa vaan se niin kuin mahdollisesti kiinnostava data. Ja kun meillä on jotain kiinnostavaa tapahtunut tuolla törmäyksessä, niin yleensä siitä syntyy sitten lopputuotteena myoni, joka me nähdään noilla uloimmilla kerroksilla. Tässä toisella puolella ruutua näkyy tällainen data, joka on kerätty, jota on kuvattu sitten tässä niin kuin tällaisella graafisesti. Eli tässä tosiaan näkyy nämä hiukkaset, jotka tulee tänne ulommalle osalle. Tässä on nämä myonit. Ja tänne ulommalle osalle tosiaan tulee hyvin hyvin vähän tavara, koska kaikki tämä, mikä syntyy siinä törmäyksessä, niin pysähtyy näihin aiempiin ilmaisimiin. Että siellä on kyllä hyvin tämä on se ihan siinä lähellä, ihan lähellä törmäyskohtaa. Nämä pisteet, keltaiset pisteet, on täällä erilaisia törmäyskohtia, ja nämä viivat, jotka näkyy vihreä, niin näkyy kuinka paljon erilaisia hiukkasia siitä törmäyksestä syntyy. Et sen takia siellä sisäosissa tarvitaan hyvin semmoista tarkkaa, Pani just sanoi, ja sitten täällä ulkoosiin riittää jossain määrin epätarkemmat laitteet. No niin, voidaan tietysti katsoa tästä vielä nämä eri osat, eli se tosiaan, mitä me nähdään tässä ulkopuolella, tuossa on tuo magneetti, tässä on tämmöinen niin kuin viipale tästä kuva-asemasta. Ja tuossa, mitä juuri Noemi näyttää, niin se on tämä magneetti tässä. Ja sen jälkeen ulkopuolella on nämä isot myonikammiot. Tuossa näkyy tuota punaista rautaa ja sitten näitä aktiivisia osia täällä. Ja sisäpuolella, mitä tässä ei nyt näy, on sitten nämä kalorimetrit, jotka meitä on erityyppisiä kalorimetrejä, jotka pysäyttää ja mittaa kaikki muut sinne tulevat aineet. Ja sitten täällä on tämä trackeri, eli jälki-ilmasi, josta varmaan Panja voi kertoa enemmän. Joo, no se on tavallaan tätä mun erikoisalaa, niin että mä oon ollut rakentamassa ensimmäisessäkin trackeria, nyt me ollaan tehty muutama upgrade
siihen ja tullaan tekemään myös vastaisuudessa. Eli tosiaan tämä koostuu, tämä sisinkerros tuosta trackerista, niin tällaista pikselilmaisesta, niin kuin mä sanoin, niin ne on aika lailla kuin joku kamera. Eli tosiaan me saadaan koordinaatit siitä niin kuin X- ja Y-suunnassa, ja sitten kun niitä on eri kerroksia, niin me saadaan vielä se niin kuin Z-koordinaatti siitä, kun niitä on useampi kerros päällekkäin. Eli meillä on 4 kerrosta tällaisia niin kuin näitä kaikkein tarkimpia pikseli-ilmaisimia. Sitten näiden ulkopuolella on 10 kerrosta tällaisia nauha-ilmaisimia, eli se on tällainen kampamainen rakenne. Muistuttaa vähän kuin aurinkokennoa niin kuin rakenteeltaan, mutta se kerää hyvin tehokkaasti myöskin näitä niin kuin hiukkasia, jotka tulee tuolta törmäyksestä. Mutta piin hyvä puoli on se, että se on käytännössä läpinäkyvä näille hiukkasille. Eli se trackeri ainoastaan, niin kuin sen nimikin sanoo, se ainoastaan mittaa sen jäljen näistä hiukkasista, mutta se ei oikeastaan vaikuta niihin hiukkasiin hirveästi, kun se on tosiaan niin tavallaan kevyttä materiaalia, että ne hiukkaset menee läpi tuosta jälki-ilmaisimesta, ja ne ainoastaan pysäytetään näihin kalorimetreihin. Eli tuossa ensimmäinen on niin kuin tai sähkömagneettinen kalorimetri, joka periaatteessa mittaa ja pysäyttää nämä sähköisesti vuorovaikuttavat hiukkaset, ja sitten tämä niin kuin hadronikalorimetri pysäyttää suurin kaikki muun paitsi myonit ja sitten tietysti neutriinot, joita me ei saada edes kunnolla mitattua täällä kokeessa, niin kuin, koska ne ei vaikuta silleen, että me pystyttäisiin mittaamaan niitä näillä laitteilla. Voisin olla tässä niin kuin haastattelijana ja kysyä panelilta, että mikä on sellaiset niin kuin suuret haasteet, mitä niin kuin meillä niin kuin sun tutkimuksessa on ollut tuossa jälkikammion rakentamisessa? No, yksi tällainen iso haaste meillä itse asiassa on se, että ne samat hiukkaset, mitä me halutaan mitata, ne vaurioittaa noita materiaaleja. Tämä pätee itse asiassa kaikkiin näistä detektoreista, eli ne vanhenee ne materiaalit sen takia, kun siihen tulee säteilyä. Ihan sama juttu, kun ihmiseen osuu säteilyä, niin sehän ei tee hyvää ihmisellekään. Eli periaatteessa siihen tulee tällainen vanhenemisreaktio. Ja loppujen lopuksi, mitä tapahtuu, on, että käytännössä tapahtuu se, että me ei saada enää kuvaa sillä meidän digikameralla. Eli mitä tällainen säteilyvaurio tekee, niin se niin kuin, me ei pystytä keräämään enää käytännössä sitä koko varausta, mikä siitä hiukkasesta tulisi, koska meillä tulee tällaisia vaurioita siihen meidän ilmaisimeen. Ja toiseksi sitten kohina lisääntyy kanssa, eli se tavallaan lisää sitä kohinaa. Sen lisäksi meidän sähkönkulutus kasvaa, eli käytännössä niin kuin, me ei pystytä enää tuomaan sinne riittävästi käyttöjännitettä, koska meillä ei vaan riitä enää, koska tämä vie jo ihan hirveästi tehoa tämä koko laite. Niin siinä on tietty raja, mitä me pystytään tuomaan tuonne. Ja sitten loppujen lopuksi se tarkoittaa sitä, että me ei enää pystytä erottamaan signaalia siitä kohinasta, mikä sieltä taustasta tulee. Eli tämä on se kaikkein suurin ongelma. Ja itse asiassa sen takia me ollaan tuota sisintä ilmaisinta jo vaihdettu useampaan otteeseen, koska se on, kun se on se kaikkein tarkin, niin se myös toisaalta, kun se on lähimpänä tuota hiukkasuihkuputkea, niin se myös saa kaikkein eniten sitä vauriota. Ja sen pitäisi kuitenkin olla se kaikkein tarkin ja herkin ilmaisin. So, sen takia, you can, maybe you can switch off the other screen so you can see better what is happening inside. So now eli tosiaan nämä huoltokatkot on myös sitä varten, että tosiaan huoletaan ja vaihdetaan osia, joiden elinikä tiedetään rajalliseksi. Nyt me ollaan aika lähellä tätä kattoa itse asiassa täällä luolassa, eli me ollaan kaikkein ylimmässä kerroksessa. Meillä on 3 kerrosta itse asiassa tuolla luolassa. Mutta ne on vähän korkeampia kuin normaalin kerrostalon kerrokset. Eli kun tämä tosiaan 15 metriä korkea tämä meidän koeasema. Tästä itse asiassa näkyy se, mistä mä aikaisemmin mainitsin. Eli tämä aukko, mistä voidaan laskea näitä tavaroita. Itse asiassa ollaan varmaan pari aikaakin laskemassa jotain, koska se on auki. Niin tuolta voidaan laskea nämä isommat elementit suoraan nosturilla itse asiassa tänne luolaan, jolloin niitä ei tarvitse kuljettaa missään hississä, eikä useimmiten edes pysty kuljettamaan hississä, kun ne on niin isoja. Mutta se tosiaan tämä CMS:ssä on erikoisuus myös niin kuin Atlakseen verrattuna se, että me ollaan tosiaan rakennettu tämä modulaariseksi. Eli me pystytään vetämään nämä kaikki osat pois toisestaan, jolloin sinne väliin pääsee huoltamaan. Kun Atlas taas on rakennettu sinne luolaan, niin siellä joutuu sitten ryömimään aika ahtaissa olosuhteissa silloin, kun haluaa huoltaa jotain. Ja meillä taas CMS:ssä me voidaan tosiaan avata se, ja sitten sinne pääsee paljon helpommin käsiksi kaikkiin kaapeleihin ja näihin detektoreihin, jos jotain esimerkiksi tarvitsee vaihtaa. Ja nyt tosiaan täällä näkyy tämä, että ollaan tämän
ilmaisimen niin kuin ihan tämän ylimmän osan päällä. Eli täällä tosiaan näkyy näitä, että kaikkialle periaatteessa pääsee, koska tarvittaessa täytyy tehdä huoltotöitä tälle ilmaisimelle. Ja osa noista esimerkiksi nuo siniset pömpelit, mitä tuossa nyt näkyy, niin niissä on esimerkiksi virtalähteitä, eli ne on mahdollisimman lähellä detektoria. Ja sitten siellä saattaa olla joku ensimmäinen taso, esimerkiksi lukuelektroniikkaa, joka jo tavallaan niin kuin osittain saattaa filtteröidä sitä signaalia, mikä sieltä tulee. Eli se on tavallaan tämä ensimmäisen levelin liipasinjärjestelmän osa, jotka on ihan niin kuin lähellä tota ilmaisin. Koska nopeus on meille tärkeää. Kun meillä tapahtuu tämä törmäys joka 25 nanosekunti, niin sieltä pitää saada se tavallaan data nopeasti pois, koska sieltä tulee koko ajan uutta dataa. Ja tehdä se fiksu päätös, että tallennetaanko me tämä kuva vai ei. Koska 99,9 jotain prosenttia tästä datasta, mitä me tallennetaan tuolta, niin ei ollenkaan kiinnostavaa. Että se on lähinnä kohinaa ympäristöstä, kun tämä on niin herkkä mittalaite, että tämä mittaa todella tehokkaasti myös niin kuin ympäristöstä tulevia signaaleja. Esimerkiksi ihan se, että TGV-juna lähtee Genevestä Pariisiin, niin me voidaan nähdä se tällä meidän mittalaitteella. Eli nämä on todella herkkiä laitteita, ja senkin takia nämä on 100 metriä maan alla, jotta voidaan minimoida se häiriö, mikä tulee ympäristöstä näihin. Ja tosiaan noista törmäyksistä, niin niitä kun tulee 25 nanosekunnin välein, niin niitä tulee 40 miljoonaa sekunnissa, ja niistä pystytään kirjoittamaan talteen siinä ensimmäisen sekunnin, ensimmäisen 3 sekunnin aikana sellainen niin kuin 1000 törmäystä sekunnissa kirjoitetaan talteen, ja se on sitten se data, mitä me analysoidaan. Ja jokaisen ja näiden, se signaali, mikä yhdestä törmäyksestä tulee, niin se on suurin piirtein 1-2 megatavua. Eli se pitää tosiaan saada näitä piuhoja pitkin ensinnäkin. Joka ikistä piuhasta niin saada signaalia, sitä pitää niin kuin laittaa sitten niin, että ne on synkronisoituna niin, että data on niin kuin yhden törmäyksen data on yhdessä paikassa, ettei ne mene päällekkäin toistensa kanssa. Käytännössähän ne hiukkaset ei ehdi edes pois tuosta laitteesta, kun seuraava törmäys tulee. Että se ajoittaminen ja pihojen pituus on aika tärkeä siinä, että saadaan oikeaan paikkaan. Tosiaan, missä tämä kamera nyt kulkee, niin tämä on itse asiassa tavallaan hyvin harvinainen näkymä suurimmalle osalle ihmisistä, koska tänne pääsee vain nämä detektoriekspertit, jotka on työskentelee esimerkiksi näiden ulompien kammioiden kanssa. Eli tuonne ei ihan kuka tahansa turisti pääse käymään. Mäkin olen käynyt tuon vain joskus todella kauan aikaa sitten just tässä paikassa. Eli tässä nyt näkyy itse asiassa tämä ihan pääty tästä detektorista, joka sulkee tuon CMS:n silloin, kun ajo on päällä. Eli se on tällainen vaippa, eli toi vihreä vaippa, joka niinku tavallaan sulkee tämän koeaseman ja sieltä tulevan niinku säteilyn tavallaan tämän vaipan toiselle puolelle. Eli tämähän on tosiaan, sit kun tämän kiinnittää CMS-detektori, niin tämä on niinku aika, miten se on hermeettinen systeemi siinä mielessä, että se magneettikenttä pysyy aika tiukasti sen niin kuin CMS-detektorin sisäpuolella. Ja ihan vähän niin kuin magneettikenttää on tuolla. Tuo voi ihan turvallisesti itse asiassa kävellä, jos biimi ei ole päällä, vaikka meillä olisi magneetti päällä. Mutta sitten toki kun biimi on päällä, niin sittenhän tuolla on hirveä säteilytaso, mutta siellä on tietysti suojauksia, niin kuin, jotta se säteily ei leviä myöskään muualle sieltä itse koehallissa. Ja tässä tosiaan nyt on vähän niin kuin toiselta puolelta tämä sama näky toi viimiputki, joka on tuossa keskellä. Eli tosiaan nyt kun meillä on tällainen vähän lyhyempi huoltotauko, niin me ei irroteta tuota viimiputkea. Mutta jos olisi pidempi huoltotauko, niin me irrotetaan se ihan sen takia, että se on hirveän herkkä ja siinä on niin kuin, se on aika ohut, jotta se ei blokkaa hiukkasia silloin, kun tapahtuu törmäys. Mutta sitten toisaalta se myös säteilee todella paljon. Eli kaikki huoltotoimenpiteet, mitkä tehdään tuon viimiputken lähistöllä, jos se on paikallaan, niin täytyy tehdä tosi nopeasti, jotta ihmiset ei saa liian suurta säteilyannosta silloin, kun ne tehdään. Eli kaikki työt täällä myös suunnitellaan hyvin tarkkaan, kuka tekee, mitä tekee, milloin tekee, jotta säteilyannosrajat ei mene yli silloin, kun tuolla joutuu työskentelemään. Nyt ollaan sitten tosiaan ihan täällä pohjalla. Eli nähdään tämä niinku lattiatasolta, tämä ilmaisin, ja tässä taas näkyy tämä mikähän tämä nyt on, shaft, se on englanniksi. Huoltokuilu. Huoltokuilu, niin, josta tosiaan lasketaan ja nostetaan näitä. Se on tosiaan nämä
nämä suurimmat osat, jotka on toi punainen rengas tuossa, niin on tullut niin kuin kokonaisena tuolta huoltokulusta alas silloin, kun tätä on rakennettu. Eli se oli aika tarkkaa, koska siinä ei kovin monta senttiä ollut kummallakaan puolella tyhjää tilaa. Eli tässä tehdään niin kuin semmoista mikrometrin ja nanometrin luokan työtä tämmöisessä niin kuin, laivanrakennusskaalassa, niin se on aika haastavaa miten mikälaisia kaikennäköisiä toimenpiteitä siihen tarvitaan sitten, että me saadaan tämä laite. Ja tuossa näkyy itse asiassa tuollaiset oranssit tassut, millä tämä itse asiassa liikkuu tuolla luolassa. Eli kun tämä on niin painavaa, että tämä ei niin kuin helposti liikutella millään hallinnosturilla, niin nämä tassut on sellaiset, joilla niin kuin paineilmalla ikään kuin nostetaan ylöspäin, jolloin kitka vähenee ja sitten se voidaan työntää tai vetää paikalleen se detektori. Eli nämä on siinä mielessä aika mielenkiintoiset elementit, kun nämä tosiaan paineilmalla nousee, jotta kitka vähenee ja niitä voidaan sitten liikutella. Kun toi hallinnosturi, mikä näkyy tuossa monessakin kuvassa tuolla katossa, niin se ei todellakaan pysty nostamaan niin painavia esineitä. Ja tosiaan tästä näkee itse asiassa tämä, että tämä ei ainoastaan niin kuin jää pysyvää tällaista säteilyvauriota tänne, vaan myös toi rauta, joka tuolla on, niin magnetisoituu. Eli silloin, kun meillä on se iso solenoidi päällä, niin tuonne jää tavallaan tällainen niin kuin jäljellä jäävä magneettikenttä. Ja nyt Noemi laittaa tuohon, että saisi näitä lemmareita näyttääkseen, että itse asiassa tuolla on nytkin magneettikenttää. Eli sen takia tuonne ei voi mennä esimerkiksi, jos on sydämen tahdistin tai vastaava, koska siellä on kuitenkin aina tällainen pieni magneettikenttä, vaikka se ei ole niin kuin vaarallinen, jos on ihminen, jolla ei ole mitään sydämen tahdistimia tai muita, mutta kuitenkin niin kuin, asiat magnetisoituu tuolla. Ja itse asiassa senpä takia normaalisti tuonne on täysin kiellettyä viedä esimerkiksi työkaluja tai muita, jotka on magneettisia. Eli työkalut pitäisi olla sellaisia, jotka ei ole magneettista materiaalia, koska jos sinne sattuu unohtuu joku esimerkiksi huoltotauon jälkeen, niin kun se magneetti menee päälle, niin sehän pamahtaa suoraan tuonne magneettiin sitten, ja sitten sen saa sieltä irti ehkä sitten siinä vaiheessa, kun magneetti on seuraan kerran ajettu alas. Mutta se voi myös aiheuttaa isoa vahinkoa, koska ne voimat on niin suuria sitten, kun tuolla on 4 teslan solenoidi päällä. Meillä olisi täällä oppilaalla joku kysymys. Okei, joo, ilman muuta. Niin, siis työntää tai vetää miten sillä nosturilla sitten kuitenkin, kun vaikka se on ilmassa? Ei, itse asiassa tuolla on sellaiset laitteet, eli tuolla on päässä vähän niin kuin tällainen, jos varmaan tiedätte, miten hiihtohissi toimii, eli se on tällainen niin kuin vaijeri. Eli sillä vaijerilla voidaan vetää kummastakin suunnasta, eli siihen kiinnitetään vaijeri, tai sitten siellä on sellaisia niin kuin, vähän niin kuin traktorin tyyppisiä, joilla voidaan myös työntää. Mutta pääasiallinen on itse asiassa, että siihen kiinnitetään vaijerit, jotka sitten tuossa itse asiassa näkyy nyt se vaijerikela, millä sitä voidaan siirtää. Kiitos. Ilman muuta, jos on muita kysymyksiä, niin kysykää ihmeessä. Kuitenkin se sellainen operaatio, että sitä ei tehdä joka päivä tehdä, vaan se kestää kuitenkin, kestääkö avaaminen viikon verran. No, suurin piirtein viikon verran, ja siis tässä joku laski ne kustannukset, että kaikki työvoimat ja muut, niin se on suurin piirtein 1 000 000 verran maksaa, kun tuon ilmaisimen avaa ja sulkee. Eli sitä ei ihan huvikseen viittitä tehdä, että se tosiaan tehdään vaan silloin, kun on todella tarve päästä sinne huoltamaan jotain kriittistä. Se on kuitenkin aika iso operaatio, siihen tarvitaan hirveän määrä työvoimaa, laitteita ja muuta, kun se lähdetään tekemään. Ja sitten tietysti siinä on aina riskinä se, että okei, me saadaan huollettua ehkä jotain, mutta sitten jotain muuta saattaa hajota siinä samalla. Joku laittaa esimerkiksi joku kaapeli jää tuonne väliin huonoon kohtaan, että jos se on esimerkiksi ollut huonosti kiinni, niin saattaa olla, että se liiskaantuu sitten noiden osien väliin, koska siinä vaiheessa, kun se magneettikenttä menee päälle, niin nämähän vielä menee silleen kiinni toisensa paljon tiukemmin. Eli siellä pitää olla hirveän huolellinen myös sen kanssa, että kaikki on varmasti kiinni juuri niillä paikoillaan, mihin ne on suunniteltu kiinnittäväksi, koska jos tuolla joku optinen kaapeli liiskaantuu esimerkiksi noiden väliin, niin siitä ei tule enää dataa sen jälkeen. Kuitenkin tällaisessa isossa laitteessa niin me ollaan myös niin kuin valmistautu siihen, että aina on jotain, joka ei toimi. Eli meillä on sellainen käsitys kuin redundanssi, eli siis mittaukset voidaan myös tehdä monella tavalla. Ja niin kuin se, vaikka joku osa ehkä ei hetken aikaa toimisi, niin me kuitenkin saadaan fysiikan tuloksia pystytään tekemään analyysiä. Ja ainahan tuolla vähintään 2 kaapelia tekee samaa asiaa, eli voidaan tarvittaessa vaihtaa toiseen.
Mulla heräsi täällä tämmöinen kysymys, että miten sähkö riittää teille, kun on vähän noita sähköpulaa no, täällä? Sen takia me ollaan nyt vähän pidemmällä tauolla. Itse asiassa, että meidän taukoa pidennettiin kummastakin päästä just sen takia, että ei tulisi ongelmaa sen sähkön kanssa. Sernillä on itse asiassa ihan hyvä diili tuosta sähkön ostosta, eli se vielä, oliko se vuoteen 2025 asti pystytään ostamaan Sernissä suht halpaa sähköä. Että ainoastaan 30% käytetystä sähköstä tulee pörssihinnalla ja loput on sitten tällainen vanha, hyvin halpa diili. Eli, mutta se, että tietysti kun sitä samaa sähköä käytetään lämmitykseen Geneven alueella, niin ei ole moraalisesti ihan oikein, että me käytettäisiin sitä tämän kiihdyttimen pyörittämiseen, vaikka saataisiin halvalla ostettuakin, koska sitä tarvitaan oikeasti lämmitykseen. Eli sen takia yleensä aina tällä LHC:llä on ollut huoltotauko talvella, koska silloin on kuitenkin tarvitaan sähköä eniten lämmitykseen, mutta nyt sitä pidennettiin vielä niin kuin alusta ja lopusta, jotta sitten niin kuin varmasti riittää sähköä just niin kuin ihmisten asumiseen ja muuhun vastaavaan kulutukseen. Onko teillä mitään lukua kertoo, joku vertailu, että paljon te kulutatte sähköä? Tarkkoja lukuja en muista, mutta siellä niin pienen kaupungin verran se kyllä on. Pienen kaupungin. Do you remember how much was the consumption of electricity when CMS is running? What I know is the full CERN. Yeah, and that's about 200 megawatts, yeah, which is not a big deal. So something like a city with 200,000-300,000 inhabitants. Yeah, we are not a big consumer. Täällä on kysymys. Te varmaan ymmärsitte tämän englanninkielisen vastauksen, mutta siltä varalta, että joku nyt ei ihan kuullut tätä, niin tosiaan noin 200 megawattia on koko CERNin kulutus silloin, kun LHC on päällä. Ja mulla on sellainen mielikuva, että CMS kuluttaa siitä suurin piirtein noin neljäsosan, tai vähän alle neljäsosan. Joo, niin mulla oli se kysymys, että kuinka niin kuin usein toi on käynnissä, tai kuinka usein tuolla tehdään noita huoltokatkoja, että onko toi suurimman osan ajasta päällä toi kone, vai niin kuin, että siellä huolletaan noita osia? No tai nyt on suurimman osan ajan päällä, mutta tosiaan meillä oli sellainen pitkä niin kuin parin vuoden huoltokatko tuossa justin, ja me aloitettiin nyt viime keväänä sit niin kuin ottaa kunnolla dataa sen huoltokatkon jälkeen, ja se on suurin piirtein, mitä mä sanoisin, toi LHC on päällä suurin piirtein 7 kuukautta, 8 kuukautta vuodesta. Ja sitten se talven huoltokatko on noin 3-4 kuukautta. Ja silloin kun se on päällä, niin täällä on ajoja jatkuvasti. Että se on sitten yötäpäivää. Että ei se ole niin toimistoaikaan päällä, vaan ihan sitten koko ajan. Että yritetään pystytään käyttämään se aika mahdollisimman tehokkaasti silloin. Kun silloin. No niin, joo. Hyvä. Kiitos. Ja tosiaan sehän takia, että fyysikon työ nimenomaan tässä kokeellisessa fysiikassa on aika pitkälti vuorotyötä, jos sattuu olemaan niitä, jotka on täällä niin kuin työvuorossa silloin. Eli me tosiaan, kun me otetaan dataa 24 tuntia vuorokaudessa, niin täällä on myös täällä koeasemalla oltava sit henkilöstö sen 24 tuntia vuorokaudessa. Eli täällä on tyypillisesti minimissään, täällä on vuoropäällikkö ja sitten niin kutsuttu tekninen vuorohenkilö, joka vastaa siitä niin kuin detektorin toiminnasta, mutta yleensä täällä on 5 henkeä, eli yksi vastaa tuosta tiedonkeruun järjestelmästä, yksi tuosta liipaisujärjestelmästä, ja sen lisäksi yksi vielä katsoo sen datan laatua, mitä kerätään, koska joskus voi olla, että kerätään tyytyväisenä dataa, ja sitten joku huomaakin, että hetkinen nyt, että eihän tässä ole mitään järkeä tässä datassa. Eli niin kuin se pitää myös katsoa säännöllisesti, että sieltä nimenomaan tallennetaan järkevää dataa. Joku verran siitä sen valvontatyöstä on pystytty tekemään myös niin, että ollaan sitten niin kuin me eri noita aika-alueilla, joka tietysti helpottaa sitä yötyötarvetta. Kaikki ei pysty tekemään, mutta joku sellainen, joka ei ole ihan siinä just sitä, niin kuin, joka ei vaadi niin kuin aivan välttämätöntä läsnäoloa ja nopeita reaktioita, niin sitä pystytään tekemään myös valtameren takana. Ja covidin aikaa tietysti itse asiassa näitä proseduureja kehitettiin entisestään. Meitä oli enemmän porukkaa täällä kontrollihuoneessa ennen pandemiaa, mutta nyt pandemian jälkeen niin se on tavallaan minimoitu se määrä, jonka tarvii olla täällä läsnä. Mutta täällä minimissään täytyy nyt vähintään olla se tosiaan se tekninen vuorohenkilö plus vuoropäällikkö.
ihan turvallisuuden takia, koska ne pystyisivät heti ensimmäisenä vaikka käydä painamassa tuolla hätäpysäytysnappia, jos jotain niin kuin oikeasti katastrofaalista alkaa tapahtumaan. Onko siellä tullut kysymyksiä? Tässä tosiaan itse asiassa vähän näkyy näistä kuvista nyt näitä paksuja seiniä, mitä meillä täällä on. Että tosiaan nämähän on tällaista lyijybetonia, joka myös toimii säteilysuojana. Ja sitten niin kuin, yritetään suojata tietysti kaikki niin kuin, ton luolan ulkopuolelle niin kuin, menevät asiat. Eli että tuolla tuolasta ei tulisi juurikaan säteilyä ulkopuolelle. Jotta, täällä oli sitten, aina yksi kysymys. Joo. No niin. Silloin kun te mittaatte sitä törmäystä, niin kuinka isojen tiedostot on sitä kautta, mitä sieltä tulee? Tosiaan se yksittäinen raakadatatiedosto on semmoinen 2 megatavua, mutta ne siitä välittömästi kootaan tämmöisiin isoihin tai se prosessoidaan se data niin, että se on niin kuin analyysiohjelmistolle valmiita käytettävissä. Että tyypillisesti meillä tulee sitä dataa, kerätään semmoisia niin kymmeniä petatavuja vuodessa. Mutta sitten jos ajatellaan, että mitä niin kuin fyysikko tekee, kun analysoi ohjelmaa, niin tyypillisesti ne tiedot on semmoista, niin kuin, sitten tietysti kaikkia dataa tarvitsee ladata johonkin tiettyyn asiaan, mitä tutkitaan. Niin ne on ollut niin kuin tähän asti ollut semmoista niin kuin teratavuluokkaa, mutta nyt me käytetään pienempiä dataformaatteja, jolloin pystytään niin kuin tavallaan suurempaa datamäärää hallitsemaan. Että se on semmoinen yksi haaste, mikä meillä on, että jatkuvasti me laite tuottaa enemmän dataa. Ja me ei enää voida sitten tavallaan, meidän täytyy optimoida sitä meidän dataformaattia niin, että pystytään saamaan, että se lopputiedosto, mitä käytetään, on pienempi kokoinen. Eli meillähän on tavallaan koko ajan enemmän ja enemmän hiukkasia tuolla itse törmäyksessä osallisena. Tämä on tämä niin kuin luminositeetti. Eli ja sitten toki tietysti LHC:n energiahan ei sinällään ole viime aikoina hirveästi nostettu. Me ollaan jo aika lähellä sitä niin kuin suunniteltua energiaa, mutta mitä täällä niin kuin näissä upgradeissa, eli kun me parannetaan tota detektoria ja myös itse kiihdytintä, niin mitä siellä tehdään on se, että lisätään itse asiassa hiukkasten määrää per törmäys. Just a technical question. Would you like to show anything else in the cavern? Then I would bring them up. I think we are fine. Yeah. Okay. No, I mean, you can come up. Yep. thank you. Eli tosiaan tässä oli, mutta tosiaan tässä on niin kuin päässyt tosiaan nyt näkemään tässä kamerassa niin kuin paljon sellaisia alueita, mitä ei välttämättä normaalisti pääse edes, vaikka olisi täällä ihan paikan päällä vierailulla. Itse asiassa silloin mennään ainoastaan sellaiselle parvekkeelle, josta sitten katsotaan se. Eli toki se on vaikuttava silloin, mutta tosiaan tässä niin tämä näkyy tämä tunneli taas, mistä tuolla tullaan ulos, niin tämä on tosiaan suunniteltu silleen, että jos meillä vaikka esimerkiksi biimi nyt jostain syystä magneetti feilaisi ja biimi karkaisi, niin se ei kuitenkaan pääse ulos sieltä niin kuin luolasta millään keinolla, koska tähän on tehty tällaiset kulmat näihin käytäviinkin, joita pitkin mennään sinne. Eli kun sehän on todella energeettinen se biimi, joka suihku, millä tuolla törmäytetään, niin se voisi periaatteessa, jos se pääsisi karkaamaan hallitsemattomasti, niin se voisi höyrystää ihmisen. Eli aina pidetään huolta siitä, että tuolla ei missään tapauksessa ole ihmisiä silloin, kun hiukkassuihku on päällä. Kaiken varalta, vaikka siinä on se itse detektorikin välissä, niin kuitenkin se on todella vaarallista niin kuin olla sen suihkun lähellä. Ja sen takia täällä on nämä kaikki turvasysteemit. Eli jos tuosta joku yrittäisi mennä silloin, kun hiukkassuihku on päällä, niin se itse asiassa katkaisee sen hiukkassuihkun saman tien. Eli tuossa on sellaiset turvajärjestelmät. Ja silloin, kun tuolla lähdetään laittamaan hiukkassuihkua päälle, niin silloin tietysti toi pitää tutkia tai koko luola katsoa, että varmasti siellä ei ole ketään missään paikassa, missä niitä ei pitäisi olla. Siellä menee hälytykset päälle, eli ihmisten pitäisi kyllä kuulla se, että siellä on biimi menossa päälle, siihen annetaan tietty signaali, ja sen lisäksi siellä välkkyy valot, eli vaikka ei kuulisi, niin pitäisi kuitenkin nähdä ne valojen välkkyminen. Ja viime kädessä sitten, jos siellä nyt joku olisi jostain mystisestä syystä, pystyisi jotenkin olemaan sisällä siinä vaiheessa, kun tämä henkilö tulee ulos sieltä ovesta, niin se katkeaa se hiukkassuihku välittömästi. Mutta toki tuolla on ihan niin kuin nappeja, joista voi katkaista sen niin kuin jopa tuolla sisäpuolella. Eli täällä on turvallisuus otettu hirveän tiukasti just sen takia, kun se on oikeastaan vaarallista. Siellä on kaikki omat turvallisuuskurssit, pitää suorittaa.
suorittaa, erityisesti jos on tuolla nyt koealueella, niin kaikilla on tieto, mitä pitää tehdä, jos joku vaaratilanne tulee. Ja mitä tahansa voi tulla. Ja siis esimerkiksi just se, että kun tuolla käytetään nestemäistä heliumia noiden jäähdyttämiseen, noiden suprahtavien magneettien, niin voi tulla esimerkiksi heliumvuoto syystä tai toisesta. Ja pitää tietää, miten silloin toimitaan, kun ollaan tuolla luolassa. Sen takia esimerkiksi minä ja Kati ei ole nyt itse tuolla luolassa, koska meillä ei kummallakaan tällä hetkellä oikeuksia mennä tuonne luolaan. Mulla on ollut ne, mutta mulla on turvakurssit vanhentunut, kun ei ole tarvinnut käydä tuolla. Ne pitää joka 3 vuoden välein tehdä ne kaikki turvakurssit uusiksi. Eli sitä myöskin, että vaikka ne on kerran tehnyt, niin se ei tarkoita, että ne pysyy aina voimassa. Eli tuonne pitää tehdä tietysti kaikki ensiapukurssit, mutta sitten tällainen ihan niin kuin happinaamarikurssi. Tällä ei osaat sammuttaa tulipalot-kurssi, sitten säteilysuojelukurssi, että siinä on niin kuin monta erilaista kurssia, jotka pitää saada läpi ennen kuin tuonne on mitään asiaa tuonne alakertaan. Siinä kun vierailijat viedään sinne, niin viedään sellaisille osille, missä ei tällaisia vaaroja ole. Tietysti varmaan se, tavallisen vaara on se, että kun tuo ruudun ei selin yläkerrasta tuonne alemmaksi, sen takia siellä ollaan kaikki typerä päässä. Tosin itse asiassa on käynyt niitäkin tapauksia, että putoo se kypärä sinne alas, mutta se on sentään onneksi hyvin harvinaista. No, näistä kuitenkin pitää aika tarkkaa lukua. Kaikista näistä tapauksista niitä sitten tehdään raportit. Anteeksi. Mulla on siis yksi kysymys, että niinku monella ihmisellä on niinku lupa mennä tuonne, tai siis esim. Just tällä hetkellä. Sultan, do you know how many people in CMS have a right to go downstairs at the moment? Not too many, a couple of hundreds. Joitain satoja tosiaan. Siis, ottaen siitä, se on siis kohtalaisen pieni määrä siinä mielessä, että tässä koko meidän niin kollaboraatiossa on mukana 3-4 000 ihmistä. Yeah. Actually, we are something like 5,000 in CMS, so that's the couple of hundred is not too much. All right. Kiitti. Sä, nyt on loppu tämä vierailu tuonne alakertaan. Eli nyt ei, mä ehkä vielä kysymykseen tähän, että vieläkö sinne pääsee vierailijoita? Mä nimittäin olen ollut siellä itse 5 kertaa tuolla alhaalla silleen, että on ollut noin auki, niin mua jäi niinku hämmästyttämään tämä, että miten minä olen ollut siellä 5 kertaa. Kyllä sinne itse asiassa, jos on pitkä huoltotauko, niin silloin pääsee. Lyhyen huoltotauon aikana ei välttämättä, koska ne alkaa olla aika aktivoituneita. Et riippuu vähän siitä, että kuinka pitkä se tauko on, niin voidaan viedä, mutta se liittyy eniten siihen, että siellä tehdään niin kuin säteilymittaukset, magneettikenttämittaukset, jne. Ennen katsotaan, että jos on turvallista, niin sit pääsee. Se on tyypillisesti niin kuin vierailuryhmille ne alkuvuoden ryhmät, kun on vielä huoltokautta päällä tai ihan loppuvuodesta, niin mä tähän olen ymmärtänyt, että se on hyvä aika hakea. Katsotaan, haemme ensi vuodeksi mukaan, katsotaan miten käy. Tuossa, niin kuin panin tuossa mainitsin, että siellä alhaalla, missä oli nämä meidän niin kuin tietokoneet ja räkit, niin sinne pääsee kyllä, että hissillä pääsee alakertaan useimmissa tapauksissa, mutta ei sitten itse sinne halliin silloin, kun on otettu. Mutta se on kaikkein turvallisen paikkaan just se parveke, mihin sieltä pääsee, että siinä sitten ehkä pistetään erilaisia niin kuin tällaisia aitoja, jotta ei pääse muuta kuin sille alueelle, missä on katsottu, että on kaikkein turvallisinta olla. Joo, niin parvekeellahan me ollaan oltu siis oppilaiden kanssa. Joo. No, tuossa Noimi näyttää noita elementtejä. Meillä on tuommoinen pikku näyttely tuossa. Ahaa, Vanja saa kertoa. No, tässä on just nämä piinauhailmasimet, eli osa sitä niin kuin trackeria. Tämä itse asiassa tulee niihin päätykappaleisiin, että kun meillä on detektoreja sekä siellä niin kutsutussa barrelissa, eli siinä niin kuin keskiosassa, ja sitten niissä päädyn menissä, mistä Kati puhuu. Eli ne on pikkasen erimallisia. Nämä taas tulee siihen, niin kuin just siihen tavallaan ympärille, jos niin kuin pikselidetektori ympärille sinne keskiosaan nämä tämän malliset. Eli noita on eri malleja riippuen siitä, missä kohti ne sijaitsevat, mutta nämä on tosiaan niitä piinauhailmoja, jotka on laitettu tällaisiin hiilikuitutukirakenteisiin, just koska niitä ei haluta laittaa metalliin, kun halutaan, että ne hiukkaset mahdollisimman vähän niin kuin, tavallaan vuorovaikuttaa sen itse jälki-ilmaisimen kanssa, koska me halutaan se vuorovaikutus sitten sitä seuraaviin ilmaisiin. Siis näitä on valmistettu näitä
No siis näitä hiilikuiturakenteita itse asiassa suomalaiset oli mukana vahvasti siinä suunnittelussa, näiden hiilikuiturakenteiden suunnittelussa. Ja sitten niitä on niinku esimerkiksi prototyyppejä on tehty Suomessa tämän hiihtosauvafirman Excelin toimesta. Se lopullinen tehtiin Italiassa, mutta tosiaan suomalaiset insinöörit on ollut tosi vahvasti mukana siinä projektissa suunnittelemassa sitä. Ja on itse asiassa edelleenkin myös tuleviin upgradeihin. Meillä on Antti Onnela, suomalainen insinööri, joka on CERNillä töissä ja suunnittelee just myös tähän upgradeihin liittyviä tukirakenteita ja jäähdytysjärjestelmiä ja muuta vastaavaa. Itse asiassa tuossa solenoidista niin unohtui mainita se, että siellähän on suomalaista suprajohdelankaa siellä sisällä. Eli se on tullut tuolta Porista. Olikohan se niihin aikoihin nimeltään Porikopperi ja nykyään se on Luvata ja saattaa olla vieläkin vaihtanut siitä nimeä, mutta joka tapauksessa niin, Outokumpu vielä esiin. Ja Outokumpu saattoi olla vielä niihin aikoihin, mutta tosiaan niin osa meidän oppilaista on käynyt siellä. Me käytiin vierailua siellä tänä vuonna. No niin. Kyllä ne edelleen tekee lankaa, mutta ei nyt teille sitten. No ei, mutta voi tehdä ehkä joihinkin muihin sovelluksiin täällä CERNissä kuitenkin. Kyllä, joo. Täällähän on kovasti kehitystyö käynnissä, että miten niin kuin tulevaisuudessa, että on jo niin kuin, suunnittelu ja ideointi seuraavaa laitetta varten. Ja siinä tosiaan on haasteena nämä magneetit, jotka ne saadaan riittävän tehokkaaksi, että pystytään. Mulla on kysymys tähän väliin. Onko tarkoitus niin kuin louhia lisää niitä tunneleita sinne jossain vaiheessa, kun mainitsit niistä, että on tulossa nyt niin kuin uusia laitteistoja tai suunnitteilla tällä hetkellä? No siis upgradeia varten, joka tulee tuohon LHC:hen, niin ei louhita mitään uutta. Ne rakennetaan näihin samoihin. Sitten on tulevaisuuden suunnitelmia, mutta ei ihan konkreettisia vielä, että jos mahdollisesti louhittaisiin jotain uutta. Tosi itse asiassa nyt, kun on tuo kamerakuva, niin siinä näkyy tällaiset sähkömagneettisen kalorimetrin kristallit. Eli ne on tuollaisia niin kuin täysin läpinäkyviä, mutta todella painavia. Ja silloin, kun se hiukkainen vuoro vaikuttaa noiden kanssa, niin siitä syntyy valon välähdys, joka sitten mitataan. Nyt varmaan hauskan näköistä, mutta siellä ei kukaan ole koskaan ollut katsomassa. No joo, ei ole. Mutta tosiaan niin tässä tämä demonstraatio, mikä tässä on, niin se tosiaan oli, että tuossa on tällainen niin kuin vastaavanlainen kappale, joka näyttää ihan identtiseltä, mutta on vain hirveän paljon painavampi toi sähkömagneettisen kalorimetrin kristalli, kun se on tällaista lyijykristallia. Lyijyvolframi. Tungsteenia ja lyijyä, niin kyllä sitä aika painava tulee. Se on aika erikoinen ottaa käteensä, koska kuvittelee ottamaan sen kuin muovikappaleen, niin sitten se on kyllä todella painava kappale. Tässähän näkyy nyt se suprajohtavan magneetin, eli noi ihan sisimmät noi ympyrät tuolla, niin ne on sitä suprajohtavaa lankaa. Ja sen ympärillä on taas ultrapuhdasta kuparia, eli se on niobium-titanium-lanka, jonka ympärillä on ultrapuhdasta kuparia. Sen ympärillä on tällaista ultrapuhdasta alumiinia ja sitten vielä lisäksi tällainen niin kuin paksu alumiini, jotta jos toi esimerkiksi pääsee muuttumaan suprajohtavasta tilasta normaalijohtavaan tilaan, niin sen lämpö pitää saada jotenkin hyvin nopeasti pois sieltä. Ja tämä alumiini on tavallaan tässä johtamaan se lämpö mahdollisimman nopeasti pois siitä niin kuin suprajohtavan langan ympäriltä, jotta se suprajohtava lanka ei mene sitten poikki sen lämmön seurauksen. Eli tämä suprajohdehan sinällään tuolla näkyy tuolla luolassa, niin siellä on paljon sellaisia ratakiskon näköisiä rakenteita, niin ne on itse asiassa siellä just sen takia, että jos jostain syystä tuo magneetti lähtee purkautumaan, eli se muuttuu suprajohtavasta normaalitilaan, niin se pitää saada tosi nopeasti se lämpö pois sieltä. Ja ne ratakiskon paksuus, ne on ihan kuin tällaista niin kuin junan ratakiskoa, niin ne elementit hehkuu punaisena siinä vaiheessa, kun se lämpö siirretään pois sieltä suprajohtavasta magneetista. Eli se on itse asiassa ihan hirveä määrä lämpöä, mikä sieltä tulee, jos tavallaan niin kuin yhtäkkiä meillä onkin resistanssia sen sijasta, että se on suprajohtavassa tilassa. Ja tietenkin sitten joudutaan kylmentämään ilentään, että se pysyy siinä suprajohtavana. Se on tietysti se yksi haaste näissä, että pitää olla jäähdytys. You don't see the anode layers. We don't They see it. Too thin. They are too thin. Diameter is less than the hair. Mutta tuossa oli itse asiassa myonikammio mun käsittääkseni tässä, niin kuin, miten se toimii. Eli miten siellä mitataan. Eli siinä on tällaisia niin kuin
kaasua tällaisten metallilevyjen välissä. Ja sitten se niin kuin tekee tällaisen avalanssi-ilmiön siihen kaasuun, että siitä menee hiukkanen läpi ja sitten se voidaan mitata. Eli se tavallaan liikkuu sellaisessa voimakkaassa sähkökentässä ja tekee tällaisen pilven niitä varauksia, jotka sitten mitataan. Ja tässä on taas eri mallin tällainen vastaava kammio. Eli tosiaan se, niin kuin, ja sitten osa niistä on sellaisia, joissa on niin kuin lankoja. Eli se on tavallaan tällainen niin kuin lankakammio. Eli riippuen vähän detektorista, mikä se niistä myönnin detektoreista on, niin tässä just näkyy ne langat itse asiassa. Eli jos te, en tiedä, oletteko te käynyt mahdollisesti myös tuolla Helsingin yliopistossa detektorilabassa, eli siellä on, niin kuin, ja jos ette ole käynyt, niin olette tervetulleita vierailemaan siellä, eli siellä on myös ihan mielenkiintoisia juttuja, jos ei ole mahdollista lähteä CERNiin käymään, niin käydä tutustumassa näihin erilaisiin detektoreihin. Joo, meiltä käy luonnontieteen kolmoset aina, just hiukkaslabrassa ja kiihdyttimellä. Joo, se on ihan hyvä. Niin, onko teille tullut kysymyksiä sieltä? Siellä. Pienoismalli tästä CMS:stä. Joo, ihan näin, mutta veikkaisin, että se on leikosta tehty. Se on vähän leikosta. Mulla oli sellainen kysymys, jos verrataan Atlakseen tuota CMS:ää, niin onko niin kuin noissa, käytetäänkö jotain samanlaisia elementtejä vai onko kaikki erilaista? Kyllä ne osa on ihan niin kuin aika pitkälti samanlaisia. Toki ne on rakennettu mahdollisesti eri paikassa, mutta esimerkiksi noi pi-ilmaisimet ja noi pi-nauha-ilmaisimet on aika samanlaisia kummassakin. CMS:ssä vaan itse asiassa paljon isompi määrä näitä pi-ilmaisimia kuin Atlaksessa. Että Atlas käyttää sen lisäksi tällaista lankakammiota, joka on tavallaan se osa, mikä meillä jälki-ilmaisessa on toi pi-nauha-ilmaisin. Ja Atlaksessa on sitten niin kuin tällaisia lanka elementtejä. Mä en ihan tarkkaan voi ottaa ja muista itse asiassa, miten se toimii, mutta siinä on noita argonia ja sitten näitä lankoja. Eli se on tosiaan ne reunaehdot tämmöisen laitteiden rakentamiseen on kuitenkin aika tiukat, että siinä pitää olla, kun pitää olla nopeita laitteita, niin pitää olla säteilykestäviä ja niiden pitää olla riittävän edullisia, että niitä pystytään hankkimaan. Tässä on muuten nyt se huoltokuilu sitten sieltä ylhäältä päin, eli tämä kamera on nyt siinä huoltokuilun reunalla. Meillä on tuolla iso malli itse asiassa tästä CM:stä, että ollaan julistettu tuolla hallissa, eli tässä, se on niinku oikeassa koossa, että kuinka iso se on, se meidän detektori. Sen hahmottaa toki tästä parhaiten seisomalla tuolla itse hallissa, mutta tosiaan niin tämä on. Tämä on se halli, missä CMS-detektori on rakennettu alun perin. Ja silloin ne, jotka ihan ensimmäisiä kertoja käynyt tuolla CMS, ehkä joku teidän opettajista, niin ne vieraili CMS:llä tuossa maan pinnalla. Ja silloin täällä oli semmoinen julmetun suuri nosturi tuossa tämän hallin päällä, jolla ne isommat osat laskettiin tuonne alas. Mutta ne on kalliita laitteita, se oli nyt tavallaan vuokralla täällä sen ajan, että tosiaan ne isot laitteet saatiin sinne laskettua. Tällä hetkellä meillä ei taida olla semmoisia nosturia. Ei meillä ole tällä hetkellä. Ei ollut tarvetta sille nosturille, kun ei ollut tarvetta siirtää vielä noita magneettikentän palautinrakenteita sieltä. Eli ne punaiset, jotka tuossa nyt on, että kun me puhutaan aina, että se on myonikammiot on niissä punaisissa rakenteissa, ne on tukirakenne tuolle magneetille, mutta niiden funktio on myös se, että ne palauttaa sen magneettikentän sinne sisäpuolelle, eli tavallaan ne kääntää sitä magneettikenttää, jotta se ei leviä hallitsemattomasti tuosta kokeesta ulospäin. Eli kauan toi koko laitteisto niin kuin rakentaminen, jos se nyt tunnelirakentamista oteta huomioon, niin kauan se kesti, että se, niin kuin mä oon varmaan joskus lukenut, mutta nyt en muista, että kauan se oikein kesti, että saatiin rakennettua kaikki. Kyllä se niin kuin 10 vuotta kesti suurin piirtein se rakennusvaihe. Että sehän aloitettiin niin kuin jo ensimmäiset osat rakentamaan ennen kuin se vanha kiihdytin, se LEP oli lopettanut. Ja sitten tietysti siinä vaiheessa, kun LEP oli lopettanut, sitten päästiin niinku tuonne Louhimaan tunneliakin CMS:lle ja muuta. Mutta tosiaan kyllä sitä on niinku rakennettu. Mä oon itse tullut vuonna 2000 tekemään diplomityötä siihen niinku rakennusprojektiin. Ja se oli ollut jo käynnissä silloin jonkun aikaa. Eli mä tein diplomityön näiden tracker-detektorien testausjärjestelmään liittyen. Ja se oli tosiaan alkoi heinäkuussa vuonna 2000. Tästä näkyy tosiaan, että meillä on täällä lunta maassa.
Tuossa näkyy juravuoret taakalla. Me ollaan Panjan kanssa istutaan just tässä rakennuksessa, minne Nuomi on juuri tulossa sisään. Ja tuossa näkyy tuo iso rakennus, tuolla se halli, jossa tosiaan just tämä kootti ja on tuolla. Me ollaan täällä Ranskan maaseudulla, keskellä maaseutua täällä. Tuossa on kesäaikaan lehmät tosiaan laiduntaa tuossa aidan takana. Tämä on ihan kunnolla maaseudulla. No niin, onko tullut muita kysymyksiä? Ei ihan mitä tahansa saa kysyä. On täällä. Kyllä tähän väliin. Siellä on se Atlas ja CMS, mitä nyt on mainittu. Onko siellä vastaavia niin muita siinä kokonaisuudessa tällaisia detektoreita? Isoja detektoreja kyllä, eli tuossa on tuo LHCb ja ALIS, mutta ne itse asiassa tekee pikkusen eri asiaa. Eli CMS ja Atlas on tavallaan nämä, niin kuin, jotka mittaa samoja asioita, jotka niin kuin, vahvistaa toistensa mittauksen, vaikka on tehty vähän eri teknologialla nämä koeasemat. Mutta sitten LHCb, se keskittyy tämän se LUMO suomeksi, Beauty. Ei LUMO, vaan toi bottom, eli onko pohja sanotaan, tai, eli Beauty. Kvarkin tyypilliseen fysiikkaan, se on hyvin erilainen. Se on hieman erilainenkin laite, se ei ole täysin tämmöinen niin kuin symmetrinen, hermeettinen, niin kuin Panja mainitsi, vaan se on, tekee niin kuin hyvin erilaista. Ja tämä sali sitten, jossa Jyväskylässäkin ollaan paljon mukana, niin se on sit, enemmän raskas ionin mittauksia. Mutta tehdään kyllä myös tällä CMS-kokeilla. Tuossa näkyy Noomi ja Noomin kamera, kiitos. Thank you, Noemi. Meillä täällä kanssa olisi yksi kysymys. No niin. Mitä jos siellä tapahtuisi joku onnettomuus? Mikä se mikä olisi esimerkki tapaus vai onnettomuus? Kuuluko? Joo, kuuluu. No esimerkki tapaus onnettomuudesta, no siis, no jos nyt yksi onnettomuus voisi olla se, että jostain syystä niin kuin vaikka toi LHC-magneetista pääsisi vuotamaan heliumia ja se muuttuisi suprajohtavasta tilasta normaalijohtavaan tilaan, jolloin silloin siellä on ihan hirveät lämmöt, eli käytännössä silloin, jos se virtalähde ei lopeta toimintaansa, niin se poraa reijän esimerkiksi sinne tyhjökammioon. Niin voisi tapahtua se, että jos tällainen tapahtuu, niin silloin käytännössä helium pääsee karkaamaan sinne tunnelin. Ja sitten käytännössä kaikki jäätyy siellä tunnelissa, koska siellä on aina kuitenkin kosteutta. Eli, ja sitten siellä on sellaiset voimat, että ne siirtyy paikaltaan käytännössä ne magneetit. Tämä on itse asiassa se ihan, mitä meidän alussa tapahtui, kun meidän piti lähteä käyntiin. Ja sen takia vuoden verran tuli sitten viivettä siihen, että päästiin oikeasti aloittamaan, koska yksi tällainen suprajohtava liitos muuttui ei-suprajohtavaksi. Ja sitten kun siellä onkin tätä resistanssia niin, tai vastusta, niin sitten se niin kun siitä tulee hirveästi lämpöä. Eli tämä olisi tällainen, ja silloin tietysti jos ihmiset olisi siellä lähistöllä, niin sehän ei ole hyvä juttu. Eli niin kun, tällaisia pyritään välttämään sillä, että ihmiset ei pääse sellaisiin paikkoihin käytännössä, ja ainoastaan ne, joiden tarvitsee olla siellä, niin tietävät proseduurit, että jos jostain alkaa vuotamaan helimmiä, niin sitten lähdetään ja lujaa toiseen suuntaan. Ja sitten on tällaiset happinaamarit, jotka pistetään päähän, jotta säilyy toimintakykyisenä ja pystyy hengittämään. Ja sitten sieltä tullaan ulos tosi nopeasti. Ja toinen, mikä voisi ehkä tapahtua teoreettisella tasolla, on se, että jos joku näistä suprajohtavista magneeteista vaan niin kuin yhtäkkiä ei toimi niin kuin sen pitäisi, eli se biimisuihku esimerkiksi pääsisi jotenkin, että se saattaisi porata reijän esimerkiksi detektoriin. Koska jos se niin kuin pääsisi vaikka, niin kuin, että esimerkiksi joku fokusointimagneetti yhtäkkiä lakkaisi toimimasta tai joku tällainen. Tämä on siis hyvin teoreettista, että näin voisi käydä. Todennäköisempää ehkä olisi, että joku sähköjännitelähde, niin kuin sinne tulee oikosulku ja tulee esimerkiksi tulipalo. Eli se on sellainen, mikä tietysti maan alla on aina iso ongelma. Ihan niin kuin kaivosympäristössä ja missä tahansa ja myös meillä, että kun on 100 metriä maan alla ja jos siellä tulee tulipalo, niin täällähän on tietysti sammuttimet ja tuolta tulee niin kuin kaikki sprinkler-systeemit, jauhesammutussysteemit ja ne riippuen paikasta. Ja se tietysti välittömästi lähtee palohälytykset ja on automaattiset palohälytykset. Mutta silloin tietysti kaikkein prioriteetti on aina saada ihmiset turvassa ulos ja sitten sen jälkeen mietitään, mitä ne laitteet
menee. Eli se on ihan riippuutta siitä, vaikka meidän CMS-detektori maksaa miljardin verran, niin se on kyllä tärkeää, että saada ne ihmiset aina sieltä turvassa pois. Nämä ovat tämmöisiä niin suuremman luokan onnettomuuksia, niin. Mutta niin tämä, niin nämä tavalliset jokapäiväiset on lähinnä sellainen, kun lyö vasaralla sormensa tai joku, jostain, joku tuota, johto rupeaa vuotamaan ja tällaisia. Ja näitä niin. Sitten niin hoidetaan. Hoidetaan nekin on, mutta nekin on kaikki raportoituja ja niistä ja pidetään sitten lukua ja toivotaan, että ei padu sen. Yleensä on aina vähän niin kuin, harvoin saa tehtyä niin kuin toimimalla järkevällä tavalla, mutta se on tämmöinen yleisihmeellinen piirre. No niinpä. Ja onhan tuon ihmiselle, kun se on ihan käytännössä kuin rakennustyömaa, se pitää ajatella, että vaaroilta on rakennustyömaana, niin siellä pitää käyttää kypärää ja pitää käyttää turvakenkiä, jotta sinne voi mennä. Ja sen lisäksi on tietysti säteiden mittarit ja kaikki tällaiset mukana. Että, ja kaikki käy nämä koulutukset läpi, jotka siellä niin kuin tekee töitä riippuen siitä, mitä tekee, niin käydään nosturin käyttökoulutukset ja kaikki muutkin, et riippuen siitä, mutta yleensä tietyt ekspertit tekee tietyt asiat, ja se tosiaan niin kuin aika tarkkaan, kuka saa tehdä ja mitä ja missä. Just sen takia, että vältetään kaikki sellaiset ongelmat, jotka tuli siitä, että en mä tiennyt, mitä mun piti täällä tehdä, tai mihin mä saan mennä, tai mihin mä saan koskea, koska siellä on esimerkiksi ihan tällaisia niin kuin sähköön liittyviä juttuja, että ei ole asiaa mihinkään sähkökaappiin ihmiselle, joka ei tiedä, mitä tekee. Eli esimerkiksi mä oon itse joutunut käymään, kun mä oon ollut vuoropäällikkönä ja turvallisuuspäällikkönä täällä, niin mä oon joutunut käymään muun muassa ihan tällaiset sähköasennuskurssit, ja koska mun pitää pystyä valvomaan sitä, että ihmiset tekee turvallisesti töitä tuolla alakerrassa. Täällä ei taida nyt olla kysymyksiä. Muilla. Jos ei muuta, niin meillä varmaan alkaa olla aika täynnä, vähän ylikin jo. Niin kiitämme teitä vierailusta, toivottavasti saitte siitä paljon irti. Ja jos tulee jotain myöhempiä kysymyksiä, niin lähettäkää tänne, vaan me yritetään vastailla. Ja mielellään vastataan tosiaan. Joo, kiitoksia oikein paljon. Esittelystä ja Sirpalle kiitos, että vinkkasit, päästiin tähän mukaan. Ja niin me ollaan tosiaan täältä Hämeenlinnan seudulta 5 lukiosta sitten päästy siihen tiedekouluun, että me ollaan viikolla 16 tulossa sitten sinne vierailulle. Ja mulla on täällä nyt tämä meidän lukion porukka, joka sitten sinne vierailulle on tulossa. Eli pysty kääntää koneetta, kyllä ne täällä vilkuttaa, mutta mulla on niin johtimet täällä näin, että mä rupean kääntelemään, niin kiitoksia oikein paljon. Se on hyvä, mä oon Hämeenlinnasta kotoni, niin se on mulle erityisasia. Kiitoksia, että myös nakkiambulanssista oli mielenkiintoista seurata tätä, ja täällä varmasti nämä meidän lukion kakkoset, että ensi vuonna pääsevät oikein modernisiin kuin kimppuun, ja voitaisiin nyt vähän viisaampia, mitä siellä teillä tehdään. No niin. Selvä. Moikka. Moi ja kiitos paljon. Hei. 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 Hei.